Takado versus BJJ. Katamon yksi kohta käynnistyy. Eli te finaali ja kolmatsa on saitella. Bottomin joukko, joten Jyväskylän voittaa johtaa 5-2-0. Eli Jyväskylällä on yhdestä voittanut tilanne. Saan äänemillä. Lähtä kautta tekee. Tänne jäätä kiinni. Kyllä, mä sitten aika teppu, mutta teemme päässä. Easy as five. No niin, eniten ensimmäinen pilan jottelu. Jyväskylän paikka. Sieltä edustavaa tulee Janne Harden. What do we do with that, guys? Two finals going on, and then we Janne Malinen on that one. What do you want? Drop the ball. Okay. Kaksi. Timo revitse irti sen käsi sieltä kasvupäivää. Epä ihan irti. Glad you're all in agreement. Cameras myself. Malinen, you're not gonna see his head on most of the map. Yeah, the blue bell final. Actually, I don't know if that is now Elite Final. It is Elite Final. First 0-0 in Elite. First time. First time in that game. Timo, puolitoista minuuttia jäljellä, edelleen yhden edun tappiolla. Timo, äkäisesti ohi nyt se.
Sitten tuu kahviolla varoituksella. Pitää tehdä jotain, Simo, minuutti jäljellä. Nyt tämmöinen. Hetki se. Ikkaat tänne täällä. Tänään kiinni. Simo, 45 sekkaa jäljellä. Katse etu perässä. Thank you.
not working very well for him at the moment. He is 5-0 behind. Seconds left in the bottom fight. 5-0 for Rotary on top would make it 2-0 for BJJ in this final. Takado really needs something. Seconds. No niin, molemmat kädet kauhukselle, siitä yritä viimeinen. 3, 2, 1, done. The last two finals, there's nothing going on the middle map, so we're not missing anything right now. Score minus 76 is the bottom of the screen. 2-0 for BJJ Center versus Takado. Thank you.
Cut the names of the